Yleensä aloittelijalla on mielessä 2 kysymystä. Kestääkö tuo katto? Kestääkö tämä liina? Ja toinen kysymys, tipahdaanko minä sieltä? Liinan nimenä käytetään pilveä, että se on pilvi, kun se on siellä taivastudiossa. Siellä taivaasta roikkuu pilviä. Niin se pilvi nostaa sua ylöspäin ja maan vetovoima vetää sua alaspäin. Eli kun se pilvi on siellä lapaluiden kärissä tuettuna ja sitten lanneranka roikkuu siitä alaspäin jalkapohjat lattiassa, niin se on erittäin hyvä kaikkien ihmisten lannerangan avaukseen. Ilmajouka avaa sun kehoa, rentouttaa sun kehoa, rentouttaa sun mieltä, poistaa ihan tyhjänpäiväisiä rajoitteita, avaa ehkä sun lapsenmielisyyttä, tuo sun lapsenmielisyyttä, leikkimielisyyttä takaisin sun elämään, opettaa päästämään irti ihan turhista rajoitteista ja opettaa sua luottamaan. Ja erityisen hyvin se sopii kaikille meille, jotka istutaan paljon arjessa. Sopii istumatyöntekijälle, mutta se sopii myös vastapainoksi kuntosaliharjoittelulle. Se huomattavasti paremmin aukaisee sun kehoa kuin se, että sä yksinään venyttelisi. Yleensä ensimmäiset naurun hörähdykset tulee siinä vaiheessa, kun pitää istahtaa sinne pilveen. Eli käytännössä meet niin kuin istumaan niin kuin keinuun. Niin siinä tulee ensimmäiset semmoiset aidot naurut ja hymyt kasvoille. Sitä ennen voi olla, että vähän niin kuin kauhistutti ja jännitti. Meillä on 3 erilaista tasoa. Helpoin taso on se poutapilvi, jossa ei roikuta pää alaspäin ollenkaan. Tämä lajihan on tunnettu siitä pää alaspäin roikkumisesta ja akrobaattisista liikkeistä. Mutta kun me ollaan kuntokeskus, niin me ollaan sitten räätälöity tämä tuote sitten meidän kohderyhmälle, eli ihan tavalliselle tallaajalle, kuntokeskusasiakkaalle.